oikein mahtaa. Noniin. Noin, mutta huomenna seuraava kaada sä se 6 sitten. Joo, vähän. Joo, kato, vähän metsä. Joo. Otetaan vähän tästä. Me varmasti pärjätään Näin, tosta. hienosti. Mit? Joo. Joo. Kimmotti IS-6, kun ammuin sitä kertaa. Ei edes träkkikään auttanut. No entäs... Ei Oho. jumalauta. Noniin, meidän IS-6 oli se. Näin. Oho, kato. Katopa mäppiä, Vähän mitä, niinku tarvitsisi. mitä siellä tehdään? Mä huomasin. Oho, meni puu. Oho. Ei se haittaa. Anna. Ei haittaa. Mä ainakin koita kaata kaikki puut, jotka tässä tulee vastaan. Mä otan ton toisen kuusille niin. Ja sä sen. Katsotaan montako puuta kaadetaan ennen kuin kuolla. Oho. Mä oon ottanut Mä kyllä 2. katson nyt ihan väärään suuntaan. Mä katson taaksepäin koko ajan, että mä Mitä näen noi aina. tekee ihan oikeesti? Ei vieläkään niinku, ei elettäkään liikuttais johonkin. En minä tiedä. Kun nää on niin ristuksen paskahousuja, niin minä osaa mitään. Aivan paskoja. Mä pistän tosta ton KV4 IS-3, Tiger 2 ja IS mustallista. Välittömästi. Mulla ei mene edes läpikään, vaikka mä kuinka Ei mulla yritän ampua IS-3. Ei millään. Ei mene läpi. We didn't even trust him. No sit, Servo. Ampukaa nyt joku pylkeekin. Joo, loppuus tähän. Kun mitä noi Tigerit ja IS:t ja Bulldogit tekee? Ei yhtään mitään. Ei ne tee mitään. Ne on käpperinkin majottu. Hei, saanko mä hukuttautua? Mulla olisi järvi vieressä. Ei Ei se väärin jos. Ja mä viin. Menee rauhaan. Mieluummin mä kuolen. Sekaan puutaan kaava. Aika monta. Mä got the target. Multa Mitäs loppuu 6 varmaan? kesken. The armor isn't holding out. Target's armor's been pierced. Mä oon ainoa, joka tekee Armor. IS-6 jotain. Mä en pääse Do it. siitä You're läpi. in my sights. Let's do this. Target obtained. Hei! Yes! Mä kuolin! Armor is too thick. Our track is wobbling. Ne ampu ohitte koko ajan. Mä olin silleen, että eikö ne nyt jo osu, niin mennä se sana, niin mä kuolin! Kultaa tulee fuurilta täällä. Tank, guys. Vittu mikä jengi. Tää ykköstiimi on ainakin... Nyt täytyy ottaa heti välittömästi. Mustalista. Mustalista. Tätä IS-6 ei voi laittaa. KV4. Tiger 2 Mustalista. mustalista. Noin. Tiger 2. Mustalista. Kuka se kolmas? Mä pistin KV4 ja IS-3 ja Tiger 3. 2. Aivan se. IS-3. Tää KV4kin on ihan... Joo, mä laitoin ne 3 mustalle listalle, kun ne oikeesti jäi vaan tohon kotia silleen kattele. Mitäs täällä tapahtuu? Ei oikein mitään. Niin ja katsotaan mitä sai aikaiseksi. Ei varmaan ole yhtään mitään. Ihan idiotismi huiput toikin. No pikkuisen. Mä KV4. käväsen saunassa. Ok. Palataan sitten. Joo.
Juu. Hyvää saunaa. Kiitän, kiitän.